Jumalan rauhaa ja armoa teille jokaiselle. Tiedättekö mitä? Silmä lepää, kun mä katselen, että kirkko on täynnä. Tuntuu hirveän hyvälle tämmöiseltä eläkeläispapalta. Mutta me ollaan varmaan tultu tänne jokainen, että me halutaan kohdata Jumala. Mä halusin ainakin odottaa sen, että sulla on semmoinen kaipaus. Ja tässä viikolla tuli eräs Raamatun paikka mulle mieleen. Jeesus sanoi näin: tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Ja Jeesus on tullut tänne tänään kohtaamaan juuri sinua, antamaan sulle rauhan, levon. Sä voit olla ahdistunut vääristä elämän valinnoista, taloudellisesta tilanteesta, maailmassa olevasta uhasta, mutta Jeesus haluaa antaa sulle levon, eli rauhan sydämeen. Hän pystyy vapauttamaan meidät, hän pystyy parantamaan meitä, tehdä suuria ihmeitä meidän jokaisen elämässä. Hän on tänään täällä. Ja lyhkäisesti rukoillaan tähän. Ja sen jälkeen mä annan informaatio, mitä ensi viikolla tapahtuu. Ja sen jälkeen Sepp Lindgren ja kumppanit, pojat tästä ottaa sitten ylittä. Rakas taivaan isä, kiitos, että saamme tulla sinun pyhien kasvojesi eteen. Sä tunnet meistä jokaisen ja sä tunnet ne henkilöt, jotka on tullut tänne särjetyllä mielellä, särjetyllä sydämellä, ovat väsyneet, eivätkä tiedä omassa elämässään ulos pääsyä. Mutta sinä olet se vapahtaja, sinä olet maailman valo, sinun veressäsi me saadaan synnit anteeksi ja saadaan uusi elämä. Kiitos Jeesus, että siunaat Seppoja, jotka tässä puhuu tänään, ja laulajat, jotka laulaa ja välittää taivaallista sanomaa. Anna meille jokaiselle kykyä avata sydämet ja ottaa vastaan sinun puhetta meille jokaiselle. Kiitos, että siunaat. Ja sä tiedät ne rukousaiheet, mitä jokaisen meidän sydämellä on, mikä meitä ahdistaa arkielämässä. Vastaa sinne. Laske sinne sinun rauhasi ja tietoisuus, että sä oot kuullut, kun me rukoillaan, tulla sun kasvoissa eteen. Aamen. Ihmeellinen Jumala kuulee lyhkäisiä, yksinkertaisia rukouksia. Ja miten Jumala tahtoo ohjata ja johdattaa meitä. Ihan lyhkäisesti vaan, niin silloin kun mä puhuin täällä seurakunnassa silloin syyskuun alussa, mä sanoin silloin, että mulla oli pää kipeä. Mulla oli pari päivää ollut. Mä menin lääkäriin, akuttiin sitten maanantaina tuonne Sössiin. Ne tutkii ja mä arvasinkin, ei sieltä mitään löytänyt. Niin kuin tekin, oot samassa tuloksessa mun kanssa. Ei mitään löytynyt. Sitten vähänkään juttelin lääkärin kanssa, niin se viereiseen huoneeseen tai sen verran taakse tuotti yksi nainen, joka itki ihan hirveästi. Se oli polkupyöräkolarissa ollut auton kanssa työmatkalla. Se itki ja soitteli ihmisille, että häneltä on mennyt jalka poikki. Hän ei koskaan voi enää pyörällä, hän ei voi koskaan enää leikkiä lasten kanssa, hän ei voi koskaan siitä, ei koskaan tätä niin masentunut kollavoja. Ja mulle tuli sitten semmoinen hätä, että mitä mä teen? Onko mulla jotain sanottavaa tälle henkilölle? No lääkäri tuli mullana käymään, lähti pois. Jos sulla tulee huimausta, niin tuu uudestaan siitä sairaalaan. No sen, näin, että se nainen oli siellä sängyssä vieressä. Niin mä menin sanoa sille, että tiedätkö mitä? Täällä on niin hyvät lääkärit. Vaikka ne laittaa sulle metallia kroppaan, niin sä pysyt elää. Että mulla on ruuvia ja mulla on metallia kropassa. Ja mä oon pyöräillyt Vätternrundan 300 kilometriä monta kertaa. Mä oon uinut Vansbruinin. Mä oon juossut Lidingön loppet sen jälkeen, mikä on 30 kilometriä. Sen jälkeen, kun mut on leikattu, se katsoo mua näin. Siinä mä sanoin vielä sille naiselle, että mä tuun muistaa sua rukouksen, että mä oon pastori. Mikä sun nimi on? Se sanoi nimensä mulle, että mä rukoilen sun puolesta. Maanantaina ja tiistaina mä rukoilen sen naisen puolesta. Keskiviikkona tuli mieleen, pitäisikö mä rukoilla sen naisen puolesta. Tuli vaan semmoinen rauha ja lepo mun sydämeen, että se rukous vastaus on tullut. Ja se lääkärit on hyvin hoitanut sen. Meillä on Jumala, joka arkipäivän asioissa haluaa ohjata, johdattaa meitä ja kuulla meidän huokkaukset. Ja mä haluan sanoa sen takia, kun sä oot tänään täällä. Sä kaipaat Jumalan kohtaamista omaa elämääsi. Huokaile sen tilaisuuden aikana. Kuuntele, kun pojat puhuu täällä. Pojat laulaa. Jumala on valikoinut, pyhänkin on valikoinut laulut ja puheet tänne juuri sinua varten tänään. Kun sä oot avaimella sydämellä ja kuuntelet, niin totta Jumalan pyhä henki tulee. Se tulee ja koskettaa sua. Ja muuttaa sun elämän tilanteet kokonaan. Kiitos Jeesukselle siitä. Lapsilla pyhä koulu tällä hetkellä.
Ensi viikolla on kahvio avannut päivän vapaille. Ja illalla on sitten torstaina on raamattotunti ja rukous. Ensi lauantaina on lasten toi kokkikoulu tuolla alhaalla, mikä on hirveän hyvä. Mutta jos teillä on tonnikaisia lapsia tai lapsenlapsia, niin katsokaa, että ne tulee tänne. Helenalle pitää vaan ilmoittautua. Ja siitä on katulähetystilaisuus tässä kadulla. Ensi sunnuntaina on Teppo Lehtimäki täällä. Ja nyt pojat, saatte tulla tänään laulamaan, ottaa homman yli. Ensimmäisen laulun aikana niin kerätään kolehti. Sopiko? Joo. Ja mitä te enää istutte siellä? Mitä tää? Mä voin ostaa muuta. Onks tää? Jumannessa pois. Joo. No niin. No ne kuuluisat sanat, millä kaikki tärkeät tilaisuudet alkaa. Hyvää sunnuntai-iltapäivää myös minun puolesta ja laulun siivet. Haluan myös toivottaa Jumalan rauhaa sinulle, ystäväni. Ja yhdyn pastorin ajatukseen, että on kiva nähdä, että kirkko on täynnä porukkaa. Se kertoo siitä, että me haluamme totisesti kohdata jälleen tänäkin iltapäivänä Jumalaa. Ja ei se ole mikään hengellinen fraasi, että me uskomme siihen, että Jumala on meidän kanssamme täällä tänään ja Jumala haluaa kohdata sua, jokaista meistä. Jumala tuntee, tietää täysin, mitä sinä sisällät ja mitä taisteluja, iloja ja suruja sun elämässä on. Joo, tulkaa vaan tänne lavalle. Elikkä nämä komeat miehet ovat lauluyhtyeen laulun siivet. Ja me ollaan saatu nyt täällä Ruotsin maalla viettää tämä viikonloppu ja tultiin perjantai-aamuna ja perjantai-illalla oltiin siellä, mikäs paikka se oli? Strängnäs, joo. Ja siellä saatiin olla perjantai-ilta ja tuo eilinen päivä, siellä oli 3 vai 4 tilaisuutta. Ja pitää sanoa, että Jumala oli väkevästi meidän kanssa siellä. Ja saatiin kokea Jumalan pyhän hengen voimaa ja ilmestystä. Ja uskon, että myös siellä läsnä olla, täälläkin on paljon heitä, jotka siellä oli paikalla, että he saivat kokea Jumalan puhetta, Jumalan pyhän hengen liikehdintää. Ja me uskomme ja luotamme siihen, että myös tänään täällä Jumala haluaa ilmestyä. Mä vähän esittelen teitä tästä täältä minusta katsottuna. Ensimmäisenä on Richard Stenroos. Hän asustelee tuolla Suomessa paikkakunnalla nimellä Aura. Se on Turun lähellä. Amen. Sitten on Tenho Lindeman siellä tuolla toisessa reunassa. Ja hän on kans Suomen Aurasta. Se on lähellä siellä Turkua. Ja sitten on tämä meidän kapelimestari. Seppo Lindeman. Joo. Hän ei ole Aurasta, vaan hän on Riihikoskelta. Just, hyvä. Joo. Hän on meidän seurakunnan pitkäaikainen työntekijä ollut, 14 vuotta ollut siellä Jumalan armosta. Ja ollaan saatu siellä sit yhdessä palvella. Ja syy, minkä takia mä jätin Roopen viimeiseksi, on se, että tänään on Roopella juhlapäivä. Amen. Vuosia tulee lisää, ikävä kyllä. Ja Roope oli koko päivä aamupäivä, ei kukaan muista häntä. Ja me ollaan oltu tahallaan vähän sillä lailla, että no ei me ei ole mitään huomattu. Mutta me halutaan Roope laulaa sulle. Ja mä, jos te osaatte tämän laulun, niin yhtykää mukaan. Sinua siunata tahdon. Amen. Sinua siunata tahdon, sinua myös. Sinua siunata tahdon, jos olet väsynyt työstä ja neuvottomasta yöstä. Joudut elämään yksin.
onneksi olkoon Roope, ja henkilökohtaisesti haluan Roopelle kanssa sanoa, että Jumala sinua siunakkoon, ja Jumala on varmasti sinua siunannutkin, vai mitä? Kyllä. Kyllä, joo. Niin kuin sanoin, niin me ryhmänä lähdettiin torstai-iltana Suomesta ja tulimme sitten Ruotsin maalle. Ja tämä reissu on ollut meillä pitkään jo tiedossa ja me olemme määrätietoisesti rukoilleet tämän reissun puolesta, että voisimme olla virvoituksena myös täällä oleville, mutta ennen kaikkea myös sitä, että saataisiin itse kokea uutta voimaa. Ja nyt tuntuu ainakin itsellä vähän, että on niin sanotusti matkan väsymystä jo ja on ruvennut vähän, tulee vähän liikaa ehkä valvottua ja naurettua ja tämmöistä, ja ei aina ne yöunet ole semmoiset kuin tulisi olla, ja sen takia ehkä vähän tämmöistä fyysistä väsymystä. Mutta voi olla, ystäväni, että sä koet myös jotain muuta kuin fyysistä väsymystä, ja siitä Raamatussakin puhutaan täällä Jesajan kirjassa luku 40 ja 29. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomille voimaa yltäkyllin, nuorukaiset ja uskon myös vähän vanhemmat, väsyvät ja nääntymät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat, mutta ne, jotka odottavat Herraa, saavat uuden voiman, he kohottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat eivätkä näänny, he vaeltavat eikä väsy. Tämä on suuri Jumalan lupaus jälleen meidän Jumalan sanasta, ja tähän minä ainakin koko sydämesti uskon, että tänäänkin jälleen Herra haluaa kohdata ja antaa voimaansa. Nyt ryhmä laulaa tässä muutamia lauluja, vaikka kaksi kappaletta, ja sen jälkeen me saamme kuulla, meidän ryhmässä kuuluu muuten vielä Seppo Lindgrenkin, antakaa anteeksi kun on. Joo. Seppo on täällä omalla maallaan, ja me huomattiin eilen, että se näkyi heti. Joo, virtaa oli paljon. Joo. Seppo tulee sitten näiden laulujen jälkeen johdattelemaan tätä tilaisuutta. Amen. Jumalan rauhaa kaikille, ja todella mukava olla täällä Finska Philadelphia. On teillä hieno nimi, Philadelphia. Mahtavaa. Onnitelkaa itseänne. Mukava nähdä teitä, monia tuttuja kasvoja täällä jo eilen ja viikonloppuna näemme teitä monia. Ja ette saanut näköjään monet tarpeeksi meistä vielä, tulitte tännekin sitten vielä meitä kuuntelemaan tai kannustamaan tai rukoilemaan. Kiitämme siitä Jumalaa. Rengneisissä oli sillä tavalla tilanne, että he lauloivat todella hienosti, siis Jumalan kanssa. Ja mä oon kuullut, että täällä Tukholmassa lauletaan vähän paremmin. Ja jostain syystä siellä Rengnesissä kumminkin sisaret oli niin kuin paljon iloisemman näköisiä. Taputtivat, lauloivat. Veljet oli vähän, Suomessahan meillä on niin kuin jöröjukkia aika paljon. Mutta mehän on niin kuin ruotsalainen yleensä, me tiedetään, että täällä on suomalaiset, jotka on asunut kauan jo Ruotsissa, niin teillähän niin kuin menee onnellisuuden kautta nämä kaikki asiat. Niin nyt olisi ihan hienoa nähdä sitten hymyä vähän, kun lauletaan ja vähän voittaa käsiäkin mukaan, jos siltä tuntuu. Ketäänhän ei voida pakottaa. Amen. Laulua kuuluu Tukholman kaupungista. Sillä aloitetaan. Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Hei! Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Mitä? Ilo lauluni. Ilo oli aika korkea sanelmaa. Saatte anteeksi. Ilo laulu, riemu laulu, laulu ylien ja morsiamme. Ilo laulu, riemu laulu, laulu ylien ja morsiamme. Oletteko te mukana? He Venus Shalom.
tietä ei oo, ei ei. Ei ole toista tietä, ei oo, ei ei. Ei ole toista tietä, ei oo, ei ei. Yksin Jeesus sinut voi pelastaa. Sinua koskaan vaan hän kanssas vaeltaa. Ei peljätä nyt saa, sillä taivaan Jumalaa. Ei jätä sinua koskaan vaan hän kanssas vaeltaa. Mä sinua rakastan, oi Jeesus sinua rakastan. Oi kuinka sinua rakastan. Mä sinua rakastan, oi Jeesus sinua rakastan. Oi kuinka sinua rakastan. Sydämeeni näytä hengen tulella, niin alliani suolla ylivuotavaa. Sillä sinua tahdon palvella, sinun tahtoasi tehdä ilolla. Elani Jeesus on elämäni, elani Jeesus on rakkauteni. Sä valtaasi mun sydämeeni ja sydämestäni. Että kyllä rengeissä ei hän ole koskaan nähnyt, että miten kansa rupeaa laulamaan. Noin täällä Ruotsin puolella. Suomessahan siis siellä hän kansa laulaa ihan valtavasti.
Mutta kyllä ruotsalaisetkin ja ruotsin suomalaiset, kyllä nyt lähti, täytyy sanoa näin. Amen. Meillä on täällä tämmöinen uusi laulu. Tässä on helppo kertosäkeistö ja me toivotaan, että tulisitte mukaan. Me ei ole tätä itsekään paljon laulettu ja nämä nuoret aina vähän valittaa mulle siitä, että mun sävellajit on vähän korkeita ja välillä tempo tippuu ja välillä tapahtuu sointuvirheitäkin. Ja se on mulle ihan semmoinen niin kuin normaalia. Onko Israelin Jumala suur? Amen. Amen. Ja tämä laulu kertoo, nimenomaan puhutaan siitä, että on Israelin Jumala suur. Ja sitä me nyt toistetaan sitten. Ja kuuntelepa näitä A-osia, eli säkeistöjä, niin jos ne on nyt tuttuja, niin tulkaa nyt mukaan. Sitten me vähän laitan tempoa lisää ja sitten me toivotaan, että kädet lähtee jossain kohtaa mukaan. Ja sitten mielikin ja sydänkin. Ja nyt joku infarktin saa, niin mä lopetan. Aika hyvä kompi. Ja lähtee. Kun Herra antaa kuulla nyt omaa ääntänsä, niin silloin soi yölläkin laulu. Nyt vuorelle nousen, siellä kohtaat sä Herran ja hänen suuren kunniansa. Kun Herra antaa kuulla nyt omaa ääntänsä, niin silloin soi yölläkin laulu. Nyt vuorelle nouse, siellä kohtaat sä Herran ja hänen suuren kunniansa. On Israelin Jumala suur. Helppo. On Israelin Jumala suur. Nyt äänensä kaikuu, on sana. Sokeiden silmät hän avaa näkemään, ja kuurot korvat kuulevat taas. Nyt jalaton kävelee, hän hyppää kuin peura, myös mykän kieli ylistystä soi. Nyt sokeiden silmät hän avaa näkemään, ja kuurot korvat kuulevat taas. Nyt jalaton kävelee, hän hyppää kuin peura, myös mykän kieli ylistystä soi. On Israelin Jumala suur. On Israelin Jumala suur. Nyt äänensä kaikuu, on sanassa voima. On Israelin Jumala suur. On Israelin Jumala suur. Mä sua rakastan, hän lausui sulle murheineen. Kun Herra ilmoittaa nyt suurta kauneuttaa, niin viheriöi silloin erämaan. Sä tulet rohkeaksi, mä sua rakastan, hän lausui sulle murheineen. On Israelin Jumala suur. Julistetaan. On Israelin Jumala suur. Nyt äänensä kaikuu, on sanassa voima. On Israelin Jumala suur. On Israelin Jumala suur. Mitä? On Israelin Jumala suur. Ei näin. Hyvä. Julisteta oikein, on Israelin Jumala suur. On Israelin Jumala suur, on Israelin Jumala suur.
Amen. Nyt ette ainakaan voi sanoa, etteikö kaikki me jo annettu tässä kohtaa. Seppo on saanut ihan uuden nimen tuolla Suomessa. Hän on Tuliseppo. Varokaa. Hyvää iltapäivää. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ei varmaan tarvitse esitellä, kuka minä olen. Hyvin tunnette minut. Mitä tekova olen. Olen ihminen niin kuin teki. Mä yleensä Suomessani aloitan tällä, että olen ihminen niin kuin teki. Koen tuskaa, pettymystä, koen joskus lankeemusta, epäonnistumista. Mutta tiedän yhden, kenen tykö voi tulla, Kristuksen tykö epäonnistunutkin. Eikö mahtava tietää? Olen ajatellut, että taivassa eräänä päivänä kun ollaan, niin siellä ei olekaan ne onnistuneet, vaan siellä on epäonnistuneet öksyneet, jotka eräänä päivänä Kristus löyti. Eikö mahtava tietää? Kiitän Jumalaa, että olemme saaneet tulla tänne noutamaan terveiset taivasta. Ja minä uskon, että me noudamme terveiset taivasta. Siinä ei tarvitse yhtään nöyristellä, niin kuin monta kertaa, onko minulla. Raamattu sanoo, että jos Jumalan sana asuu teissä ja pyhä henki, niin miten meidessä ei voisi olla jotain sanottavaa? Jos olemme olleet Jumalan neuvottelussa, niin olisi se ihme, että meillä olisi ollut mitään sanottavaa. Tietenkin suomalainen sanalasku sanoo, tyhjästä on vaikea nyhjästä. Jos emme ole Herran neuvottelussa, niin mitä meillä on sanottavaa toinen toisille, tai mitä meillä on sanottavaa tälle maailmalle? Mutta jos olemme Herran neuvottelussa, Hänen sanan ääressä, ja olemme Herran vaihdetuspöydällä ikään kuin, niin olen varma siitä, meillä on sanottavaa tälle pimeälle maailmalle. Jos koskaan, niin olen kokenut sen Suomessa viime aikoina, miten Jumala on väkevästi toiminut. Ensin tahdon kiittää tätä seurakuntaa. Ja kun Fannin kanssa tulimme Westerosista minun tytön tykönä, niin siinä ylistettiin ja kiitettiin ja välillä itkettiin. Mistä me itkettiin? Että Kristus löyti eräänä päivänä meidät. 86. Vannio jo kastettu Tööpeskaattenilla 13-vuotiaana. Tiedättekö, Jumala on ihmeellinen armossaan ja rakkaudessa. Kiitän tätä seurakuntaa, kiitän Jumalaa, että olen saanut syntyä tähän seurakuntaan. Vajavaisena, epäonnistuneena ja minut on hyväksytty sellaisena kuin minä olen. Eikö mahtavaa mennä sellaisen seurakuntaan, kun meidät hyväksytään sellaisena kuin olen. Joskus olen sanonut tällaisen sanan. On parempi kaatua kotona kuin maailmalla. Kotona joku ottaa vastaan. Maailmalla ei saa kuin kylmää kättä. Olet tullut oikeaan paikkaan. Jos olet kaatunut, eilen nouse tänään. Haluan sanoa sinulle, jos olet kompastunut eilen, nouse tänään. Mahtava Jumala meillä on. Eikö ole sanottu, jos tulessa olemme syntynyt, kuka voi savussa elää? Siellähän tukehtuu. Suurimmat kuolemat palossa, niin kun tulee tulipalo, niin ne kuolee savuun. Mutta Jumalan lapset, kuolemmeko savuun, tämän maailman savuun, tämän maailman menoon? Vai onko meillä todella Jumalan sana ja Jumalan pyhä henki meidän matkassa? Hyvä kysymys. Viime aikoina, kun olemme Suomeen muuttaneet, niin voin sanoa jollekin sanoa, että mitä suurempi vääntö hengellisesti ja maallisestikin, oletteko ajatelleet sen suurempi voitto? Hyviä uutisia mulla on. Voin kertoa hyviä uutisia. Ensinnäkin siitä, 2 vuotta sitten Fanni sai Turun yliopiston sairaalassa puhtaat paperit. Menimme hakemaan B-todistusta, et tarvitse. Jumala, tai he sanovat, sinä olet parantunut täysin. Tiedättekö, tuo sairaus tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta ja kesti 10 vuotta. Mutta tiedättekö, kun menimme tuonne sairaalaan, niin lääkäri sanoi, sä olet vapaa tästä. Kuka tätä saa aika? Suuri Jumala. Olen huomannut. Mitä pienemmäksi tuumme, sen suuremmaksi tulee Kristus meissä. En tiedä, oletko matkalla huomannut.
Olen joskus sanonut sen, että erämaassa tutkitaan, mitä olemme, mitä ei olemme. Siellä paljastetaan Sepon todellinen sydän, ja uskon, että sinunkin. Sitä ei paljastella halleluja kukkulalla. Olin kuorossa 20 vuotta Tukholmassa, romanikuorossa. Kyösti johti muun muassa kuorova, Joni Berg ja monet meistä. Ja koin valtavaa iloa. Ja totta kai usko elämässä, Raamattu sanoo, ilo on meidän väkevyytemme. Ja minä olen iloinen kaveri. Sen voitte kysyä Auran veljeltä. Ja täällä vaan. Minä en ole masentunut. Ja eilen sanoin, että mä Mannelta opin yhden asian eräänä päivänä, kun Manne on mun ikään kuin hengellinen isä. Opin heiltä sen ja sanon sen vielä tässä Manne teille ja tämän seurakunnan nähden. Opin sen, Seppo, älä anna periksi. Älä anna periksi. Sanon sinulle seurakunta tänä iltapäivähetkellä. Jos koemme kuivuutta, niin kuin Raamattu siellä puhuu ilmestyskirjassa monen seurakunnan kohdalla. Kuolevaisuutta, penseyttä, ensirakkaus on haippunut, kun tuhka tuulee. Niin tiedättekö, Raamattu sanoi siellä jokaisessa näissä, tehkää parannus. Tehkää parannus. Nouskaamme ylös, hän on voittaja. Hän voitti. Ja olemme voittajan puolella. Toinen hyvä uutinen minulla on, ehkä paras uutinen, mitä olen elämäni aikana kokenut. Totta kai mun vanhempi tyttö on ollut uskossa jo nuoresta asti. Kuuluu Westerosin helluntaiseurakunta. Mun nuorin poika, joku yksi poika, Leifi. 1,5 vuotta sitten hän kävi omaa elämän koulua. Voin lyhyesti kertoa. Jumala ilmestyi hänen elämään. Hän on 1,5 vuotta sitten tullut uskoon, kävi kasteella, kuuluu Vanvei-seurakuntaan Turkuun. Soittelee kitaraa siellä ja pianoakin. Ja sitten tässä 2 kuukautta sitten hän sanoi, että hän oli töissä siellä puhelinyhtymällä, niin hän sanoi mulle, että Seppä, hän saa niin pienen palkan, vaan 800 euroa, mitä me teemme? Mä sanon sille minun pojalle, että mä annan sulle hyvän viisauden. Ole tässä 1-2 vuotta, niin saat hyvät referenssieltä. Tai jos Jumala johtaa toisin. Hän kuunteli tyhmää isää. Hän kuunteli. Ja oli siellä 1,5 vuotta, 2 vuotta. Ja tiedättekö mitä? Kun hän sitten tämä koulutus, missä hän nyt on, mikä koulutus tämä on nyt? Logistista koulutus, niin hän kun sai ne paperit, tämä opettaja, pääopettaja sai se paperin, niin hän hämmästyi ja katsoi ne monta kertaa, oli sanonut, oletko sinä sen poika? Kiittimme Jumalaa yhdessä. Sanon pojalle, tiedätkö, tämä ei ollut ainoasta kuin Jumala, joka tässä vaikuttaa. Eikö mahtava, että Jumala raivaa tietä meille? Hän on edeltä käynyt sen tien. Hän tuntee sinut tarkalleen tänä iltapäivällä, kuka oot, ketä oot, mistä oot tullut ja minne olet menossa. Viime aikoina Fannin kanssa olemme paljon olleet keskenään ja rukoileet ja Jumala ilmestyi. Emme halua maallista mammonaa. Olen mä ihan rehellisesti sanottu näin kesken. Voin sanoa sen. Mutta tiedätkö mitä haluan Jumala? Haluan uudistua. Haluan puhdistua. Haluan lähelle sinun. Haluan lähelle sinun sanaa. Haluan lähelle sinun pyhää henkeä, sinun läsnäoloa ja sinun kirkkautta. Olin nuori poika, kun tuli uskoon, niin tämä oli minun rukous. Ja ehkä Jumala kuuli sen. Älä anna koskaan minun rakastua maailmaan, äläkä siihen, mitä maailmassa on. En tiennyt, että sitä Raamatussa lukekaan. Tein tällaisen rukouksen. Ja ehkä Jumala on kuullut. En sano, että oli niin hyvin onnistunut. Mutta tiedättekö, viime aikoina olen kokenut. Jumala, sinä olet ykkönen minun elämässä. Ja sanoin, kun Suomeen muutettiin, Fannin kanssa kun käveltiin, haluan antaa jalkani, käteni, silmäni, haluan antaa kaikkeni Jumalalle. Minä niin kuin sinäkään emme tiedä päivien mittaa, milloin se loppuu, onko huomenna 10 vuotta. Niin voin kysyä itseltään, me saamme aikaa, mutta emme voi ostaa sitä. Mutta tiedätkö, aika päättyy joskus. Ja mitä teemme ajan kanssa? Mihin me käytämme tänä päivänä aikaa? Soppailuun.
turkkilaisiin sarjoihin. Nyt puhuja rehellisesti tässä. Romanttisiin sarjoihin. Mitä ajattelet ja katselet, sitä mietit. Muistakaa tämä. Romanttiset illalliset ei johda meitä mihinkään. Vaan Jumalan sana ja Jumalan henki, kun saa johtaa meitä. Hän johtaa meidät sinne lähteelle, mistä alku pitää. Jumala meidät haluaa viedä. Jumalan lähteelle. Ja tämä salmi on viime aikoina soinut. Onko mulla vielä aikaa? Ei paljon. Ei, mä lähden tiistain. Hyvä lukija Jumalan sana. Ja tuossa kun sanoin, että olen ollut Jumalan sana ääressä, niin... Niin olen lukenut Jumalan sanaa jonkun verran. Ja salmien luvut on varmaan meille monelle tutut. Ja tämä salmi yksi. Täällä sanotaan näin. Tässä on otsikkona vanhurskaus menestyy, jumalaton hukkuu. Jossakin sanotaan siunauksen tie ja kirouksen tie. Täällä sanotaan näin. Autua se mies, joka ei vaella jumalattomien neuvossa eikä astu syntisten teitä. Eikä istu, kussa pilkkajat istuu. Vaan rakastaa Herran laki ja tutkistelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Pysähdy hetkeksi. Jos Jumalan sana on puolittain meidän sydämessä ja elämässä. Jos me vain tiedämme Jumalan sanasta, mutta emme tunne Jumalan sanaa. Voin sanoa, että minä tunnen monet täältä, tiedän, eikö? Mutta joitakin tunnen vielä paremmin. Jos minä tunnen jonkun, niin minä tiedän hänestä enempi, eikö? Jos minä tunnen Jumalan sanaa, niin minä tunnen Kristusta enempi. Että Jumalan sana ei ole puolinaisi, kun yleensä sanotaan näin, että otan palan sieltä ja täältä, lohkaisen sieltä ja täältä ja asetan sen omaan elämään niin kuin haluan. Ei se ole niin. Meidän täytyy Jumalan sana ottaa kokonaisena. Niin kuin se on kirjoitettu. Me emme aina voi elää eikä toteuttaa, kun olemme ihmisiä vajavaisia. Me ymmärrämme, mutta Raamattu sanoo, pyrkikää. Jumalan sana olisi meidän elämässä yöt ja päivät. Ajattelin joku aika sitten, että no harvahan yöllä rukoilee. Siis lukee Jumalan sanaa. Mutta ajattelin sitä, että eikö ihmeellistä, että rukoilevat autossa, vaikka missä melkein. Mutta Jumalan sana, että esimerkiksi voit lukea autossa. Sä ajat mettää. Eikö? Tai jos kaupungilla kävelee, nehän mennään mielisairaalaan sinut. Mikä tälle kaverille on? Ottakaa kiinni tämä. Siksi minä uskon, Jumalan sana laittaa meitä hiljenemään. Kammio. Hiljentymään Jumalan sanan ääreen. Ei vain etsimään, vain tutkimaan Jumalan sana. Sitten kun täällä sanotaan yöllä, niin ajattelin, että niitä yöhetkiä tulee ikävä kyllä meidän elämään. Niitä tulee pimeitä hetkiä meidän elämään. Niitä hetkiä, kun me masennumme, koemme epäonnistumista. Sieluvianne hyökkää sieltä ja täältä, yrittää kaataa millä konstilla hyvänsä. Mutta mitä Raamattu sanoo? Jumalan sana on meidän kilpemme. Eikö sano näin? Millä Jeesus vastusti saatanaa? Vaikka hän oli Jumalan poika. Hän vastusti Jumalan sanalla. Näin sanoo sana. Näin sanoo sana. Ei hän puhunut romanttisia tarinoita saatanalle. Eikä hän ruvennut kompromissaan saatana sielun vihollisen kanssa. Että tehdään kauppa ja tehdään näin. Vain hän sanoi, Jumalan sana sanoo näin ja aamen. Ainut mitä saatana pelkää, se ei pelkää minua eikä teitä. Se pelkää Kristuksen verta ja Jumalan sanaa. Hän on paettava Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen veressään Jumalan sanan kautta. Olette huomanneet omassa elämässä, jotka ovat kulkeneet pitkiä matkoja. Mitä Jumalan sana sai tehdä sinun ja minun elämässä? Kun se tulee eläväksi ja voimalliseksi. Ennen kuin Ruotsiin lähdin, niin voin sanoa, että olin aika masentunut, kun Suomeen lähdin. Otin Jumalan sana eräänä yönä kahden aikaa, muistan. Ja hautajat oli tuolla Norteliassa, erään nuoren pojan.
Sano Jumala, minä en lähde mihinkään hautaisen, enkä mihinkään julistaa Jumalan sanaa, jos et ilmesty. Otin Jumalan sanaa ja tiedättekö, Jumalan sana ikään kuin halkasi minut ja tuona yönä koin masennus väistyy. Ja sain uuden voiman. Ja kun aamulla heräsin, niin tiedättekö mitä tapahtui? Ajattelin, menin peiliin, että kyllä sama mies on, mutta sisällä tapahtui jotain. Jumalan henki sai vallata minut, kun Jumalan sana upposi minun sydämeen ja teki sen, mitä varten se on lähetetty, Raamattu sanoo. Hän kostuttaa maan ja antaa hedelmänsä aikanaan. Kuka sen teki? Jumalan sana. Sanoisin sinulle, rakas ystävä, itselle. Pidä huoli siitä, että Jumalan sana tämä ei pölyty sinun hyllyssä. Elä vainhan Jumalan sanaa romanttisiin elokuviin tai romanttisiin lehtiin. Aku Ankkaan tai johonkin muuhun. Voit joskus lueta niitä semesteri aikana. Mutta tiedättekö, jos ne on vain romanttisia tarinoita meidän elämässä, ne ei kestä silloin, kun myrskyt tulee. Me tarvitsemme Jumalan sanan tuntemista ja Kristuksen läheisyyttä. Tiedätkö, tuossa ajettiin päivälaivalla tultiin, en minä ajanut kapteeni, mutta istuttiin sitten fannin päin ulos, sillä valtavat ikkunat. Oliko se Crazy tai mikä tämä oli? Gloria oli tämä laiva, joo. Niin huomasimme sitten, varmaan tekin olette huomanneet, vasemmalla puolella Turusta päin niin on semmoinen pieni, kaksi pientä mökkiä kalliolla. Ja fanni sanoi mulle sitten tietysti viisana näin, että miten tuo mökki pysyy tuossa, kun myrsky tulee. Mä sanon, Vanni Kiltti, se on kalliolla. Se on rakennettu kalliolla. Se oli keskellä merta. Niin mulla tuli yhtäkkiä pyhänkin ruo. Seppo, sun elämä on rakennettu kalliolla. Kristus kalliolla. Jos latva joskus tärisee, niin juuret on maassa. Eikö tärise teidän latva joskus? Kyllä minun on tärissyt monta kertaa. Mutta kun juuret on Kristuksessa, niin mitä tapahtuu? Me kestämme, sisaret ja veljet. Tämänkin seurakunnan tulet kestämään. Miksi? Kristus on seurakunnan pää. Hän on verellä ostanut ja Raamattu sanoo, hän ei ole lunastunut meidän hopealla ja kullalla, vaan kalliilla verellä. Tuo veren hinta olet sinä ja minä. Sinä ja minä. Tuo oli ihmeellinen näky tuolla merellä. Pikku mökki, mutta se kesti, kun se oli kalliolle rakennettu. Ja pyhä henki sanoi, sinäkin kestät, kun kalliolle rakennat. Ja Jumalan sanan pohjalle. Tässä olisi, kyllä mä lopetan. Se on hullu mies, jos ei muille anna aika. Haluan kiittää Jumalaa siitä, että jos näin voisin sanoa, te ette anna aplodeja, mä tiedän, että Jumala lähetti mut Suomeen. Ei yhtään aplodeja tullut. Mutta tiedätkö, se oli Jumala, joka lähetti mut sinne. En sen tautta ole niin hyvä, vaan sen tautta Jumala oli suunnitelma vielä minun elämäni. Haluan sanoa sinulle, elä heitä kirvestä ojaa. Ei seurakuntana eikä yksilö uskovaisena. Meillä on toivoa Kristuksessa. Vanhemmistoveljet, Kyösti, Reijo, Orvo, ketä täällä on, Kauno, Reijo. Älkää heittäkö kirvestä oja. Jumala sanoo viimeisen sanan tälle seurakunnalle. Ei sano kukaan ihminen, vaan Jumala panee pisteen ihin päälle tälle seurakunnalle. Ja tiedätkö, hän joka on ylösnousu vapahtaja, hän elää vielä tänäänkin. Aamen. Aamen. Kiitoksia Sepolle. Mä ainakin annan aplodit siitä, että Seppo, te olette tullut Suomeen ja meidän kanssa. Joo. Pitää sanoa, että noin vuoden päivät tuntenut Seppoa ja pitää sanoa, että mua siunaa valtavasti ja rohkaisee omaa itseään. Juuri tuo, mistä he puhui siitä, että vaikka välillä elämän myrskyt luo päin kasvoja, niin silti tosissaan ne juuret on Kristuksessa. Ja se luo itselle nuoremmalle uskovalle aina uskoa siihen, että on olemassa ikiaikojen Jumala, joka kannattelee meitä. Jos he on noin pitkän matkaa menneet Jumalan johdatuksessa, niin miksei me nuoremmatkin? Joskus aina sanotaan näin, että meilläkin seurakunnassa, että vanhemmat tarvitsevat ja niiden pitää oppia nuorista.
Mutta kyllä mä oon vähän on samaa mieltä myös siinä, mutta kyllä mä otan ainakin korvatarkkana aina, kun vanhempi uskovainen ja kokenut uskovainen sisar tai veli avaa suunsa. Siinä on jotakin sellaista, mikä nuorten kannattaa ottaa ja kätkeä sydämeensä. Siinä on sellaista ikiaikoja Jumalan sanaa ja se todistaa Jumalan voimasta, eikö näin ole? Multa kysyttiin äsken ennen kuin kokous alkoi, että mitenkään kauan tämä kestää, että tietää vähän jotakin tallennushommia. Ja mä sanoin, että mä en uskalla ystävä kiltti sulle sitä sanoa. Mä tiedän, veli, että todennäköisesti meidän saarnaajakaan ei vielä tiedä, mistä hän puhuu. Meillä on aina yllätyksiä täynnä. Ja sen takia me ei haluta oikeastaan edes mennä sillä lailla rutiininomaisesti, vaan me uskotaan hullusti siihen, että Pyhä Henki johdattaa ja Pyhä Henki inspiroi myös meitäkin ja käyttää kurjia ja huonoja ihmisiä. Ryhmä ottaa tässä muutamia lauluja ja teette niin kuin parhaimmaksi näette ja rukoilette ja jos on jotain ajatuksia, niin kertokaa. Ja meillä sitten lopussa saarnaa Jumalan sanaa tämän niin kuin sanoin, ryhmän kapellimestari Seppo Lindeman. Kiitos, Seppo. Tuli vähän palautetta tuolta netin kautta. Miksa ja Jari tuli näyttämään mulle vähän viestiä. Ja ei nyt syytetä Jaria sitten, että jos on vähän huonot soundit sinne kotisohvalle, missä nyt sitten istut. Täällä salin puolella on hyvät soundit. Ja pahoittelemme, jos nyt sitten kaikua on liikaa. Ja yksi viesti oli, että kamalaa. Tämä kamala jatkuu. Etsimään Jumalaa, hän kohtauspaikalle tahtoo koota meitä. Ojenna kätes vaan, niin kohta sä tuntea saat, hengen tuulis päättäällä puhaltaa. Taivaasta tulee. Tuuli puhaltaa.
odottaa, että taivaasta tuulisi. Minkälaista tuulta olette niin kuin pyytänyt? Voi olla, että meidän elämässä on monenlaisia myrskyjä, ja nekin kuuluu hengelliseen elämään. Meillä on semmoinen laulu, mitä tänne kun tulimme, laitamme kokoussarjan nimeksi Nyt on aika. Ja me eletään semmoista mielenkiintoista aikaa, kun katselemme uutisia ja niin Suomen puolella kuin täällä Ruotsinkin puolella me nähdään todella huonoja uutisia. Ei paljon hyviä uutisia tule. Mutta tänään meillä on hyvä uutinen, ilosanoma, jossa on edelleen voima. Ja tämä laulu kertoo siitä, että nyt on aika nousta rohkeasti kansa Jumalana. Ja sinä, joka olet nyt Jumalan oma, sinä olet siitä Jumalan kansaa. Nouse rohkeasti. Nosta ristin lippu ylle maailman. Vieläkö löytää täältä oikeat soundit, ettei taas tule palautetta. Palaute on kyllä hyvä, se on aina tervettä, kun sitä tulee. Nyt on aika, nouse rohkeasti kansa Jumalaan. Nosta ristin lippun ylle maailmaan. Nyt on aika jättää turvallinen tie ja mennä sinne, minne hengen tuuli vie. Nyt on aika ottaa empimättä uudet askeleet. Vihdoin jättää kaikki vanhat verukkeet. Nyt on aika kädet heikot ojentaa, että Jeesus meidät itse myötä saa. Syttyköön sydämiin liekki uuden helluntai, syttyköön sydämiin, sitä kaipaamme vain. Syttyköön sydämiin, toivo sammuttamaton, sillä voima Jumalan meidän voimamme on. Nyt on aika, siskot, veljet, lähtekäämme uudestaan, luottavaisin mielin tuntemattomaan. Nyt on aika jättää yö ja epäilys, sillä sydämistä alkaa herätys. Syttyköön sydämiin, liekki uuden helluntai, syttyköön sydämiin, sitä kaipaamme vain. Syttyköön sydämiin, toivo sammuttamaton, sillä voima Jumalan meidän voimamme on. Syttyköön sydämiin, liekki uuden helluntain, syttyköön sydämiin, sitä kaipaamme vain. Syttyköön sydämiin, toivo sammuttamaton, sillä voima Jumalan meidän voimamme on. No niin, nuoriso nyt kertoo vähän, että mitä on niin kuin tullut Ruotsiin, tullut vierailuun ja mitä te olette täällä kokenut, sellaisia lyhkäisiä pieniä ajatuksia. No joo, hyvää päivää kaikille, Jumala rauhaa. Astuli kaikua, anteeksi. Ollut kyllä mahtava reissu, tänne tulimme perjantai-aamulla ja eilen sanoin tuolla Strängnäsissä, että ollaan saatu kulkea niin kuin valmiissa askelissa, että me ollaan nähty pitkä vaiva tämän viikonlopun eteen, ollaan rukoiltu, kokoonnuttu rukoilemaan ja hiljennytty Jumala eteen. Ja Jumala on totisesti ilmestynyt täällä ja henkilökohtaisesti oli vähän semmoinen synkkä ajanjakso tuossa omassa elämässä ja totisesti Jumala kyllä täytti täällä tällä reissulla iloöljyllä ja siitä kunnia Jumalalle. Joo, mä haluan kans omasta ja ryhmän puolesta kiittää. Tänne on tosi hienoa ollut tulla ja se vastaanotto on ollut semmoista, että on saanut kokea yhteyttä ja huomaa sen, että me ollaan kaikki saman isän lapsia ja että mitä mä haluan sanoa tähän, että haluan kiittää seurakuntaa ja veljiä ja sisaria siitä, että lauloitte onnittelulaulun ja mut kuitenkin mulla tuli tossa, mä istuin tuossa tuolissa, niin semmoinen ajatus, että
mietin tänään sitä, että kun mä yleensä ruukan ostaa kaikille lahjoja, jos on niillä joku juhlapäivä. Ja nyt mä en ole tähän mennessä vielä saanut, tämä onko pieni vihje. Päivä on kesken, päivä on kesken, Robert. Tähän mennessä mä en ole saanut vielä yhtäkään lahjaa, mutta Raamatussa Johannes 3.16 sanoo, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Se on paras lahja, mitä koskaan voi saada. Saadaan olla Jumalan lapsia, iloita siitä, että nimet lukee elämän kirjassa. Se on parasta, mitä elämässä voi olla. Ja kiitollinen tänä päivänä siitä, että saan olla uskossa. Jumala armossaan antanut sen tilaisuuden, että olen saanut antaa elämäni hänen käsiin. Siunausta teille kaikille ja olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Pyhä kirja kertoo sen suunnitelman taivaisen, että elämän voi saada ikuisen. Enää aika niin vähän on, juhla alkaa loputon. Saapu Jeesus, näin kirjoitettu on. Herra lupaa sanassaan, tule taivas uusimaan. Ikuisesti siellä saamme asustaa. Ei enää silloin suruja saamme rakkaat kohdata, kun kerran saamme kotiin saapua. Jeesus saapuu takaisin, oothan valmis sinäkin. Ystäväin Herraa kohtaamaan. Jeesus saapuu takaisin, oothan valmis sinäkin. Ystäväin Herraa kohtaamaan. Silloin käy seurassaan taivaan loistoon ihana. Herra lahjan ikuisen antoi sieluun ihmisen ja voiman tietään vaeltaa. Kun olen lapsena, voin surutun hoitaa, sillä hän kantaa huolet huomiseen. Et voi lahjaa omistaa, jos et osaa rakastaa, vain Jeesus antaa rakkauden. Yksin hän voi vapauttaa ja kahleet irroittaa, ota Jeesus siksi kanssasi kulkemaan. Jeesus saapuu takaisin, oothan valmis sinäkin, ystäväin Herraa kohtaamaan. Jeesus saapuu takaisin, oothan valmis sinäkin, ystäväin Herraa kohtaamaan. Silloin käy seurassaan taivaan loistoon ihanaan. Jeesus saapuu pian meidät täältä pois noutamaan. Jeesus saapuu pian meidät täältä pois noutamaan. Amen. Mun nimi on Steenuusi Riku. Ja on hyvä aina esitellä itteensä, niin
Mutta me ollaan semmoinen kolme kaveria tässä, niin me ollaan kaikki lapsuuden kavereita. Ollaan lapsuus kasvettu aivan yhdessä ja jokainen ollaan vähän eri lähtökohdista lähdetty elämään. Ja itse olen uskovaisen kodin lapsi ja 12-vuotiaana tullut uskoon ja elänyt seurakunnan keskellä hyvin aktiivisena siihen saakka, kun maailma rupesi vetämään jälleen tai puoleensa ja ei siitä sen enempää. Ollaan tässä hetkessä nyt. Se on ihan sama, mitä siellä entisessä elämässä on tehnyt. Eilinen on mennyt, huomista ei vielä tiedä, mutta tänään auttaa Herra. Sana näin meille lupaa sen. Ja tällä hetkellä me eletään tuolla Aurassa semmoista aikaa, että ollaan siellä nuorisotyön tekijänä Tenhon kanssa. Meidät siunottiin tämän vuoden toukokuussa ja suurta Jumalan armoa elää kutsua kohti ja elää kutsussa. Siinä on monta eri vaihdetta. Omassakin elämässä on ollut niitä vaiheita, kun on ollut käsijarru paikalla ja ollaan eletty vaan siinä hengailtu niin sanotusti. Ja tämänkin seurakunnan kaksi jäsentä on mun esirukoilijoita. Mäntyniemen Pirjo ja Heetmanni Helena on uskollisesti ottanut rukouksiinsa ja rukouksen maljat täyttyy eräänä päivinä. Älä lakkaa rukoilemasta lapsesi puolesta, lapsesi puolesta. Rukouksessa on edelleen voima ja evankeliumin muuttama voima ei ole edelleenkään lakanut. Tuo Golgatan keskimmäisen ristiin veri voi tänäkin meidät pelastaa, parantaa, uudistaa. Siinä on muuttava voima. Siunasta teille kaikille ja kiitos kun ollaan saatu tulla teille vierailuun. Amen. Niin kuin hiljaa tuuli humisee, niin pyhä henki liikuskelee. Ei kukaan tiedä, missä se tulee ja minne se menee. Niin hiljaa kaipaa sieluni sen kosketusta uudelleen, niin että hiljaa huuleni jälleen kiittäisi Jumala. Henkesi uudistaa minut niin kuin ennen.
No niin, Jumalan rauhaa teille vielä kaikille ja mahtava olla tässä teidän edessä, vaikka vähän sydän väpättää ja tuossa kun Leukku sanoi, että voi olla, ettei Seppo vielä tiedä mistä puhuu, se pitää kyllä määrätty tavalla paikkansa. Kyllä mä nyt tiedän jo mistä mä puhun. Mutta aina sitä vähän miettii ja olen todellakin rukoillut ja pyytänyt Jumalalta, että minulla olisi tälle seurakunnalle jotakin sanottavaa. Ja tietenkin sinulle, joka täällä tänään olet paikan päällä ja sinua ystävä, veljeni, sisareni, joka istut siellä kotona, kuuntele tätä Jumalan sanaa. Kiitos taivaallinen Isä, että me saadaan vielä hetkeksi hiljentyä tässä, Herra, sinun sanasi äärellä, Jeesus. Ja kiitämme elävästä sanasta, minkä sinä olet lähettänyt meille. Ja me jokainen saamme tutkia tuota Jumalan sanaa ja kiitos, että se ei vain avaudu papeille ja pastoreille, vaan se avautuu kaikille Jumalan lapsille, jotka me sydämestämme etsimme ja kaipaamme ja etsimme sinun tahtoasi, Herra. Herra, siunaa tämäkin hetki, Jeesus, ja anna todella eläviä sanoja, Herra, tälle seurakunnalle, mitä tämä seurakunta tarvitsee, missä tämä seurakunta menee. Herra, sinä tunnet jokaisen jäsenen täällä, Herra. Sinä tiedät läpikotaisen, missä kukin menee ja mitä kellekin kuuluu, Herra. Kiitos, että me saamme vapaasti vielä kokoontua, Herra, ja me iloitsemme siitä, että me saamme olla tänään koolla yhdessä, Herra. Siunaa tämä pieni hetki, kun saamme olla, Herra. Avaa, Herra, tämä sana Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Onko Raamatut mukana? Onko ne mukana? Hienoa, siellä on ihan oikein elävä Raamattu näkyy olevan. Monellako on kännykkäraamattu? Joo, amen. Se on sitä nykyaikaa. Mutta mitä sitten, kun akku loppuu? Ai, sitten ladataan. Joo, kyllä teillä on konstit. Mutta hyvä olisi olla Raamattu mukana, koska on aina hyvä seurata Raamattua, kun julistaja puhuu. Ja niin kuin on ruukannut sanoa, että jos ei sitten ole mitään julistajalla mitään sanottavaa, niin aina voi sitten lukea Raamattua. Välillä tulee pitkystyviä saarnoja ja kuivia saarnoja. Kuka niitä jaksaa kuunnella? Ei kukaan. Ajatus, mikä on sydämellä, te tiedätte ilmestyskirjassa, ne on Jeesuksen kirjeitä seurakunnille. Ja ihan ajatuksena sieltä nostan muutaman ajatuksen. Siellä Jeesus ja sanoo näitä enkelille kirjoita, ja sitten sanotaan joka seurakunnalle tällaiset sanat. Minä tiedän. Minä tiedän, mitä Finska Filadelfialle kuuluu. En siis minä, vaan Jeesus. Hän tietää, mitä teille kuuluu. Ja jos minä nyt kysyisin, ei ole Pyhä Henki mulle vielä ilmoittanut ihan tarkasti, mutta se voi tämän saarnan aikana tulla. Rukoillaan sitä, että Jumala voisi käyttää. Ja 7 seurakunnalle tuli, 5 tuli nuhteita. Ja 2 sitten tuli vähän kiitosta. En tiedä sitten, kun olette valinneet joskus viisaina veljinä, sitten olette valinneet tämän Filadelfia-nimen. Ja varmaan te nyt odotatte, että kyllähän Jeesus nyt sitten, kun me olemme Filadelfia, niin hänhän puhuu meille vain hyviä asioita. Voi sen olla niinkin. Varmasti tulisi kiitosta. Mutta voisi tulla vähän nuhteitakin. Oletteko te valmiita nyt ottaa nuhteita vastaan? Muutama nyökkää. Anna tulla. Ihan totta puhuen. Hän tietää. Minäkin tiedän tämän seurakunnan historiasta jotakin. Raimo Rahnaston kanssa paljon kokouksia pitäneenä, kuulenta. Ja aika useasti Lea aina mainitsee Rammille, että tule pois sieltä Tukholmasta jo. Kun hän Suomen puolella on julistajana ollut jo vuosia. Täytti hiljattain 80 vuotta. Ja aina olen kuullut valtavia herätyksiä täällä, niin kuin on ollutkin. Täällä on ollut valtavia herätyksiä ja se on ollut hienoa aikaa. Mutta ne on menneitä. Me emme menneillä voi elää. Me elämme tässä ja nyt, tässä ajassa ja tässä hetkessä. Ja sen takia on vakava paikka meidän kysyä tällä hetkellä, missä tällä hetkellä tämä seurakunta menee. Seurakunnan tehtävä, mikä se teidän mielestä on seurakunnan tehtävä? Voittaa ja hoitaa. Voittaa sieluja.
ja sitten niitä pitäisi hoitaa. Jos minä nyt kysyisin tuolta Orvolta ja Kyöstiltä, kun paimenena olleet täällä vanhimistossa ja Seppokin ja monet muut täällä, että minkälaista se on hoitaa lampaita. Mä katselen noita veljeä, niin ne on hyvin vakavan näköisiä. Se ei ole aina helppoa. On, seurakuntaelämässä tulee hienoja jaksoja. Kaikki puhaltaa samaan hiileen. On herätyksen tuulet. Kaikilla palaa tuli. Ja on mahtavaa aikaa. Ja se on hienoa. Seurakuntaelämässä on monenlaisia vaiheita. Minä kun menin Auran helluntaiseurakuntaan työhön 2010, 22 henkeä oli siellä. Ja kun minä katselin niitä, keski-ikä oli noin 75. Mä ajattelin, että herra, tänne kun sitä nyt sitten piti tulla. Nuorena kaverina. Ja valtavan halu oli palvella tietenkin Jumalaa evankelistana sinne. Ja sitten siellä oli hyvä vanhimmisto. Oli siellä jääräpäitäkin. Mutta niitäkin tarvitaan. Ja siitä se työ lähti eteenpäin. Ensimmäinen vuosi tuntui, vaikka me mitä tehtiin, niin Jumala siunasi. Ihmisiä alkoi tulla uskoon. Ja se oli valtavaa. Ja sitten minulle se oli outoa, koska oli ollut kiertävänä julistajana, niin se oli outoa, että etuovesta tuli uusia jäseniä ja takaovesta lähti vanhat pois. Se oli vähän outoa. Mä kysyin Lampisen Harilta, että mitähän tämä tarkoittaa. Sanoi, se on ihan normaalia kuulemma. No minulle se oli vähän outoa. No toki he joku lähti siirtotodistuksella ja niin poispäin, että ei nyt mitään riitoja heti tullut. Jumalan kiitos. Mutta hyvää aikaa saimme elää. Ja siitä se työ sitten lähti eteenpäin ja alkoi sitten jossain vaiheessa pitämään nuorten työtä ja sitä, siihen painopiste, pyhäkoulutyö ja kaikki tämmöisiä. Ja Jumala auttoi. Mutta se tuli jakso, semmoinen jakso, että oli 4 vuotta aivan hiljaista. Ei tapahtunut mitään. Ja se vasta evankelista sieluselle kaverille, se oli pitkä aika, 4 vuotta. Samoja asioita tehtiin, samalla lailla rukoiltiin, samoja asioita tehtiin ja kysyi Jumalalta, mikä tässä menee pieleen, mitä me tehdään väärin. Lampisenharju, joka on monta seurakuntaa paimentanut, niin hän vähän rauhoitteli mua. Tämä on Seppo rakentamisen aika. Sitäkin me tarvitaan, että me rakennutaan. Sen takia paimenet, evankelistat, opettajat seurakunnassa on sitä varten. Mitä varten? Että saataisiin väki, mihin? Palvelemaan. Palvelustyö valmiiksi. No mitä se on tänä päivänä sitten? Minä en tiedä, miten se täällä Philadelphiassa nyt on. Mutta minä voin vähän aavistella, mitä se on. Jos pidetään talkoot ja laitetaan nimilistaa, en tiedä montako nimeä tulee. Onko se vain ne, jotka sitten on sen idean saanut? Missä on se meidän rakkaus Kristukseen? Tämmöinen ajatus tuli, mutta nyt mennään tähän, mikä on jatkoksi, mikä on seurakunnan tehtävä voittaa ja hoitaa. Edelleen on käsky, lähetyskäsky on voimassa. Eikö ole? Mitä siellä sanotaan? Menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa kaikille luoduille evankeliumia. Eikö totta? Se on edelleen voimassa. Ja mitä enemmän me teemme sitä enemmän me joudutamme Jumalan tuloa. Ootko ottanut huomioon tämän? Kun pakanain luku täyttyy, niin pasunat alkaa kajahtaa. Mutta mitä me tänä aikana teemme? Me täällä jo vähän kuulimme, mitä veljemme Seppo toi. Vietämme aikaa vähän väärillä lähteillä. Ei siellä tule hätää sieluista, niillä väärillä lähteillä. Ja sen takia mä oon kirjoittanut tänne, että olemmeko me menettäneet näyn. Onko Philadelphian seurakunnana näky? Minkälainen näky? Jos on, niin minkälainen se on? Ja miten se näkyy? Onko teillä näky tehdä työtä? Evankelioida, hoitaa. Kuka johtaa? Kuka johtaa Philadelphian seurakuntaa täällä Tukholmassa? Mä oon kirjoittanut tänne ranskalaisilla viivoilla pastori, vanhimmisto, evankelista vai pyhä henki. Kuka näistä johtaa? No sinä ajattelet, että no voi kaikki johtaa, kyllä. Kunhan pyhä henki saisi olla se, joka
antaa sitä viisautta. Ja meillä olisi sellaiset tilivälit hänen kanssaan, että minä pyydän häneltä, auta minua tässä. Ja kyllä mä sanon näin, että kyllä vanhimmistot, evankelista, työntekijät tarvitsevat teidän rukousta. Että te jokainen omalla paikalla ne muistatte rukouksin. Kuka tällekin paikalle astuu julistamaan Jumalan sanaa? Meillä välillä aurassa on ollut semmoisia tilanteita, tuntuu välillä, vaikka saisit minkälaisen puheen ja saisit vaikka minkälaisen vaitelunkin vielä ja valtavan tekstin, niin tuntuu, että ei vaan sulaudu tänne. Vähän niin kuin unohtuu tuosta, kun lähdetään ovesta ulos. Lampisaari sanoi yhdessä saarnassa hyvän ajatuksen. Te olette kalat, jotka pomppaatte laiturille, ja sitten me tulemme ja heitämme vettä vähän päälle, ja sitten pulputatte siinä viikon, ja sitten tulette taas seuraava viikko, taas te pomppaatte sen laiturille, taas te pulputatte sen seuraava viikko. Eihän se näin saisi olla. Jokaisella pitäisi olla henkilökohtainen suhde Jumalaan. Ja kun me tulemme yhteen, mitä pitäisi tapahtua? Tuli, pitäisi syttyä. Amen. Mutta me tulemme monesti aika väsyneenäkin, ja se on ihan oikeutettua. Seurakunnassa pitää olla lepopaikkojakin. Sellaisia jaksoja me elämään tulee. Ei aina jaksa, ei aina rukoiluta, ei aina kiitetä eikä halua mennä todistamaan, ei aina. Mutta ei se olotila ole pysyvä. Silloin pitäisi hälyttää joku kello. Miksi mun elämässä ei näy Jumalan läsnäoloa? Kysyn teiltä yhden kysymyksen, tai muutaman kysymyksen. Tämä on sellainen pieni kalluppi, mikä kertoo vähän meistä kaikista. Oletko todistanut viime viikon aikana kellekään Jeesuksesta? Muutama käsi nousee. Sielläkin nousee. Sielläkin nousee. Amen. Oletko kuukauden sisällä todistanut kellekään? Oho, muutama käsi. No entäs koko vuonna? Pompataan heti vähän, annetaan vähän laajuutta tähän. Joo, siellä kyllä. Amen. Ja tälläkö te meinaatte nyt sitten tämän asian voittaa? Kyllä rukous on se avain kaikkeen. Kaikkeen meidän elämässä on rukous. Tiedättekö, yksi seurakunta laittoi merkille, oli vanhanaikainen puhelinluettelo. Ja siinä oli 80 nimeä molemmin puolin sivua. Ja ne päättivät sitten rukoilla tämän vasemmanpuolemaisen sivun puolesta. Ja jakoivat kutsuja sitten ihmisten koteihin, missä osoitteet olivat. Ja alkoivat rukoilemaan ja päättivät, että tämän oikeanpuolimaisen puolesta, niitä, vaikka ne jaettiin ne kutsut, ei rukoilla. Ja sitten meni jonkun aikaa ja sitten alkoi tapahtumaan. Niin tiedättekö mitä? Näiden puolesta, jonka puolesta seurakunta rukoili, arvakkaa monta palautuskorttia tuli niistä 80. 69. Montako tuli niiden puolesta, jonka puolesta ei rukoiltu? 1. Eli kertoo jotakin siitä rukouksen merkityksestä. Että me tulemme yhteen, seurakunnan tehtävä on hoitaa, voittaa, varustaa, vahvistaa. Siinä on syvyyksiä monenlaisia. Ja kun seurakunta alkaa rukoille, me joskus aurassa päätimme, kun meillä oli toimintaa. Ihan niin kuin isommassakin seurakunnassa, vaikka meillä oli pieni porukka. Ja mä huomasin, että ei tämä armeija nyt, tämä väsyy tässä vauhdissa. Oli kaikkia tapahtumia ja kaikkea tätä. Päätimme vanhimmistossa puoleksi vuodeksi kaikki seis. Ja mitä me teimme? Aloimme rukoilemaan. Lisäsimme rukouskokouksia. Oli 4 rukouskokousta viikossa. Tulimme etsimään Jumalaa. Ensimmäinen kuukausi oli aika kuivaa. Tuntui, ei tästä tule mitään. Oletko sinä siellä? Kuuletko sinä meitä? Sitten alkoi tapahtumaan, pikkuhiljaa. Armolahjat alkoi toimimaan, mikä on hieno asia seurakunnan keskellä. Ja monia monia muita asioita alkoi tapahtumaan. Ja se rukous on sellainen iso asia, minkä Jumala on meille antanut. Sitten mä oon kirjoittanut tänne, että saada tarkennusta, miten, missä ja milloin. Vanhat kaavat, kampanjat. Suomessa on ollut valtavia kampanjoita. Mahdollisuus muutokseen.
Joka kaupungissa on kaiutettu, ollut mainoksia ja ollut valtavat kuule ja satsattu rahaa paljon siihen asiaan. Mekin annoimme Aurasta, siinä oli ensimmäinen tällainen kampanja, me annoimme sitten seurakuntana 2000 euroa siihen kampanjan mukaan. Ja minä en vastusta kampanjoita, mutta hedelmä on hyvin pieni, mitä niistä kampanjoista tulee. Sitten seurakunnista olemme kyselemään, että no mitä se sitten toi meille. Okei, se toi näkyvyyttä ja kaikkea tätä. Pelastuko ihmiset? Aika vähissä oli. Meillekin tuli yksi kortti siitä, että hän halusi ottaa yhteyttä ja saada sen kirjan. Ei ne kampanjat toimi. On miinuksesta plussaksi ja on vaikka minkälaisia kampanjoita. Tiedättekö, mikä on kaikista tehokkain kampanja? Henkilökohtainen todistus. Omalla elämällä eläminen. Sinulla on työkaveri, sinulla on sukulaiset, sinulla on naapuri. En tiedä, kun menisitte, minun naapuri on Lea 80V. Jos menisitte häneltä kysymään, että kerppas vähän tuon Lindemannin elämästä, mitä tuo touhua. Mä asutan vanha rintamamistalossa. Meillä on kyllä hyvät välit. Ja on kertonut Leallekin Jeesuksesta. Meillä on sanoma, mutta kerrommeko me tätä sanomaa? Kyllä Jumala antaa voiman vielä edelleen siihen todistamiseen ja elämiseen. Jos sä lähdet rukoilemaan, että rakas Jeesus, sä näet tuon mun naapurin Matin ja Pirkon, ja mä haluan voittaa ne sinulle. Niin kyllä hän sata varmasti antaa tilanteen, että sä pääset kertomaan, mitä se Jeesus merkitsee. Mutta jos meidän mielemme, niin kuin veljemme täällä puhui, jos meidän ajatuksemme, voimavaramme, varamme, kaikki me laitamme johonkin muuhun, ja me vähän harrastelemme tätä Jumalan työtä. Turha on odottaa silloin mitään. Silloin se on vähän semmoista, maanantain ei mitään, tiistain ei mitään, keskiviikko yhtään mitään. Ei se ole mukavaa. Sekin on koettu. Kyllä mä kaipaan Jumalan läsnäoloa, hänen elämää omassa elämässä, seurakuntaelämässä. Ei, me voidaan sitä Herrat saada aikaa. Jumala sen antaa, mutta hän tarvitsee meitä, sinua ja minua, minun käsiä ja jalkoja, minun varojani, minun aikaani. Hän tarvitsee sitä. Kyllä mä nähdään paljon kiertäneenä, kyllä mä näen seurakuntia, jotka on aika huonossa tilanteessa. Joissakin seurakunnissa on niin jo tilanne huono, että viimeinen sammuttaa kohta valot. Työ on päättynyt. Ei ole jatkajia. Ja mä sanon näin nuoret teille, jotka täällä nuoriakin olette ja kuulutte tähän seurakuntaan. Esimerkkiä on annettu. Vanhat on kulkeneet edellä ja osoittaneet, miten tätä tietä kuljetaan. Kuinka ollaan evankelioitu. He ovat vielä mukana. Vielä he laittavat likoon rukouksia, varojansa, tukevat. Mutta kyllä meidän nuorten täytyy herätä. Ottaa se oma paikka. Me emme voi mennä heidän öljyllä. Pitää olla oma. Ja Jumala antaa sen. Kyllä mä uskon, että Filadelfian aika vielä tulee, jos tämä seurakunta lähtee etsimään Jumalaa. Se ei tarkoita, että vain muutama, vaan jokaista. Tuli on sellainen, että se sytyttää. Vähän voi olla hiili nyt semmoinen, että se tupruttaa hiukan ja tulee. Mutta kun se syttyy. Leukko on monesti meille puhunut. Sanoit, ei tuo Jumala, jos ei se sytytä, jos yksi syttyy, niin hän uskoo, että vielä muutama syttyy siinä mukana, kun me tulemme yhteen. Niin se on. Kaksi masentunutta löytää varmasti toisensa. Ja mä uskon, että kaksi, jotka tulessakin palaa, nekin löytävät toisensa. Oli eräs seurakunta, jossa oli tilanteet vähän heikot, ja pastorille ilmoitettiin, että tämä on niin kuollut seurakunta, että täällä ei tee mitään. Pastori sanoi, ei mitään, huomenna pidämme hautajaiset. Kutsumme kaikki seurakuntalaiset paikalle ja pidämme hautajaiset. Ja niin tämä pappi oikeasti piti hautajaiset. Hän toi arkun tänne alttarille ja avasi kannen ja sitten hän sanoi, että jokainen seurakuntalainen saa tulla tänne eteen ja tämän jää hyväiset. Ja niin jokainen sitten tuli tänne näin ja katsoi näin. Kuka ei saanut puhua, kun katsoi sen arkkuun? Jokainen meni paikallensa. Ilmeitä oli monenlaisia. Kun kaikki olivat käyneet katsomassa, niin tiedättekö mitä siellä oli?
peili. Oi, ai, minäkö se olen? Hyvä opetus. Aamullakin sinä tänään heräsit ja meni peiliin ja sanoi, no niin, sinä sotaurho siinä. Peili on hyvä katsoa ja tiedättekö mikä on hyvä peili? Tämä. Tätä kun alkaa kuule katsomaan, niin kyllä rupeat Lindemaninkin tukka taipuu, vaikka se on vähän tuonne piikkinen on. Tämmöisiäkin tilanteita tulee. Ei se aina ole täältä, tältä paikalta. Tämä on yhteistyötä. Ja me tarvitaan julistajana seurakunnan johtajana, me tarvitaan rukousta. Että taustalla rukoillaan, että on monenlaisia myrskyjä, on monenlaisia tuulia, on monenlaisia kysymyksiä, mihin me joudutaan vastaamaan. Ja meidän pitäisi pysyä tässä. Ja se ei olekaan helppoa. Ja sen takia mä haluan rohkaista veljiä täällä, jotka vielä olette mukana ja palvelette, ja olette lyöneet elämänne likoon. Taistelee tähän asti. Ja taistella perille asti. Sen takia laitetaan jokainen meistä rivimme kuntoon. Muutama ajatus vielä. Sinä ja minä, miten me voimme viedä sanomaa eteenpäin? Se jo vähän tulikin. Pyhä henki minussa. Saako hän hallita Seppoa, Sepon elämää, sinun elämää? Miten se näkyy Sepon valinnoissa, sinun valinnoissa? Riittääkö se, että sinä pelastut? Riittääkö se, että sinä pelastut? Joku on tuonut sanoman sinullekin. Eikö totta? Mä voisin kertoa kymmeniä tilanteita, kun ollaan kadulla julistamassa evankeliumia. Että kuinka ihminen tulee uskoa. Siis mä voisin kirjan kirjoittaa niistä. Eräskin tällainen, lyhkäisesti kerron, oli tapaus. Olimme Porissa, Taivasta tulee lauluyhtyeen kanssa, lauloimme kävelykadulla. Siellä me lauloimme ja ihmisiä kulki siellä ja meni. Oli eräs perhe, joka oli menettänyt oman poikansa, 5-vuotiaan pojan. Ja he oli päättäneet sinä päivänä, että he ei kestä enää yhtään. Ja he päättivät tehdä aterian ja syödä aterian ja sen jälkeen päättää päivänsä. Ja he asuivat kaupan yläkerrassa. Ja heiltä puuttui tulitikut, kun he olivat laittaneet kynttilät siihen. Ja tuo mies sitten sanoi, että ei meillä ole tulitikkuja, että pitäisi lähteä hakemaan niitä. Ja jostain syystä tuo mies lähti kaupungilta hakemaan, vaikka kauppa oli alakerrassa. Jumalalla oli suunnitelma. Ja tuo mies menee kaupunkiin ja me laulamme siellä. Me emme tienneet mitään tästä tilanteesta. Jälkeenpäin sitten kerron kohta, mitä siinä tapahtui. Kaveri menee tiimariin, ottaa kahvasta kiinni ja alkaa kuulta laulua kauempaa. Ja vielä tarkemmin. Hakee tulitikut, menee kotiin, kertoo puolisolle. Tiedätkö, tuolla lauloi nuo veljet. Mennään vielä kuuntelemaan illalla niitä. Ja jos ei mitään tapahdu, sitten me toteutamme tämän. He tulivat tuohon iltaan, mistä me emme tienneet mitään Jumalan suunnitelmassa. He tulivat tuohon iltaan ja tiedätkö mitä? Tuo pariskunta pelastui. Ja se on pariskunta vuoden päästä menimme uudestaan. Ja alkoivat todistamaan siellä meidän kokouksissa, mitä Jumala teki. Emme me tiedä, mitä Jumala tekee. Emme koskaan tiedä, kun me kylväämme, miten Jumala vastaa siitä, kunhan me vain kylvämme. Se on meidän tehtävämme. Olla oikeassa paikassa oikein aikaa. Me osataan se toistepäin, olla oikeasti niin kuin väärässä paikkaa väärä aikaa. Se me kyllä osataan. Mutta kyllä me välillä osataan olla oikeasti paikkaa. Olla Jumalan kanavana. Ja on se mahtava laulaa jossakin ja kertoa, eikä tarjonnut laulaja. Ei ne vaan ole laulajille usko tätä asiaa, kaikille meille. Ja kertoa Jeesuksesta, elää Jeesuksesta, saada rukoilla jonkun puolesta, kun joku sanoo, että hei, voitko rukoilla mun puolesta? Minä haluan antaa elämän Jeesukselle. Sen takia haluan rohkaista Filadelfian seurakuntaa tuleviin päiviin, tuleviin viikkoihin. Että Jumala antaisi vielä se voisi antaa tähän kaupunkiin. Ei vain suomalaisille, huom, vaan kaikille luoduille. Ottakaa tämä huomioon, kaikille luoduille. Pyytäkää Jumalalta viisautta siihen, mitenkä minä tavoitan. Me tiedämme, että on kielimuuria ja on monenlaisia asioita, mutta minkä Jumala avaa, ei sitä kukaan voi sulkea.
Ota tämä huomioon, ota Jumala huomioon tässä asiassa. Älä ajattele, että minä nyt järjelläni teen näitä juttuja. Olihan se aivan eri asia, kun Jeesus sanoi, heittäkää nyt verkot. Ja silloin tapahtui. Tähän haluan teitä itseäni, meidän seurakuntaamme, siellä missä sinä, ystäväni, palvelet ja olet. Älä jätä seurakuntaa. Se on Jumalan keksintö. Se on tärkeä paikka olla ruokailussa omassa kodissa. Joskus käydään vähän vierailuillakin, mutta kyllä se pääruoka tulee kotoa. Ja sen takia rohkaisen teitä, rakkaat sisaret ja veljet, tuleviin päiviin, vielä kun meillä on aikaa. Sellaiset tuulet jo puhaltaa. Me näemme jo kauemmaksi vähän asioita. Tuulet puhaltaa. Vielä meillä on aikaa julistaa. Kohta voi olla, että me julista. Rajat ja raamit ja aikataulut, kaikki muutetaan. Raamattu sanoi, että tulee aika. Voi olla, että me saa vapaasti kokoontua. Ja sen takia, vielä kun meillä on aikaa, niin saanko Jumala sytyttää Sepon ja sinun, meidän jokaisen, että me todella voisimme elää Kristuselämää. Ei tälle maailmalle, vaan Kristukselle. Annoithan sinä eräänä päivänä hänelle luvan, tule mun elämäni Herraksi. Saako hän olla sinun elämän Herra kaikissa elämäntilanteissa? Se on matka, se on oppimista. Se on sitä, että Sepon tahto alistetaan Jumalan tahdon alle. Se on sitä. Mitä jääräpäisempi Seppo on, sen vaikeampaa se on. Tiedättekö, mun isä täytti tuossa viikko sitten 80. Ja vieläkin se on jääräpää. No mitä voi pojasta tulla, jos isäkin on jääräpää? Kyllä Herralla on ollut töitä. Meillä on suvussa oikein jääräpäitä monta. Mutta on Herra ollut armollinen meille. Kyllä se niitä jääräpäitäkin, hän on omat tavat, millä taipuu jääräpääkin. Noustaanko ylös? Ja siunataan toinen toisiamme. Emme voi muuta pyytää kuin Jumala armahda meitä seurakunnan tehtävissä, palvelustehtävissä, että vielä me voisimme omalla paikallamme, omalla sektorillamme julistaa Jumalan sanaa. Herra, sinä näet tämän kuulijakunnan ja näet ystävän, joka siellä kotonakin tänään on kuunnellut näitä lauluja ja tätäkin sanaa, Herra, me siunaamme toinen toisiamme tänään, Jeesus. Ja Herra, sinä näet jokaisen sydämeen tänään, Jeesus. Ja tänäänkin sinä olet pyhänkisi kautta pistänyt oikein sydämeen pistoksen, Herra. Ja se on semmoinen oikeanlainen, semmoinen hellä pistos, että hei, täällä minä olen. Ja minä rakastan sinua. Minä haluan varustaa sinut tuleviin päiviin. Annatko sydämesi minulle? Saanko minä olla sinun elämäsi, Herra? Täällä me olemme, Jumala, sinun pyhien kasvojesi edessä. Ja me todella pyydämme, Herra, armahda meitä. Vielä sinun Jumalan kansasi, että me voisimme nähdä ihmeitä ilman määrää, Herra. Ei vain Raamatun lehdillä, vaan tänään tässä ja nyt, Herra, kun sinä, Herra, pyhäkisi kautta tulet ja, Herra, teet sitä työtä, mitä varten se on lähetetty. Herra, siunaa tätä seurakuntaa, siunaa vanhimmista veljiä, evankelistoja, diakoneita, lapsityötä, nuorisotyötä. Kiitosta, vielä sytytät, vielä puhut, Herra. Jeesuksen nimessä sitä me pyydämme tänään, Herra. Siunaa tätä seurakuntaa ja Herra, siunaa veljiä, sisaria, elämän tilanteissa, haasteissa, Herra. Ehkä katse on jossain muualla, mutta Herra, tänään se katse voisi olla Kristuksessa, jolta apu tulee. Herra, siunaa jokaista veljeni sisarta. Kiitos, että me jokainen saamme ojentautua. Ja Herra, kiitos, että me tiedämme, että sinä olet tulossa, Jeesus. Ja me iloitsemme, niin kuin Raamattu sanoo, iloitse siitä, että sinun nimesi lukee elämänkirjassa. Se on se meidän voittomme, halleluja. Et sinä, Herra, hellitä kättäsi meistä, vaan Herra, sinä haluat viedä kansasi perille asti. Herra, siunaa tämä loppuhetki, kun avaamme täällä alttarin, Herra. Ja saamme tulla, Herra, kohtaamaan sinua, siunata toinen toisiamme täällä tänään, Jeesus. Ja Herra, täältä kun me erkanemme, että me unohtaisi, kun me oven tästä suljemme, mitä sinä meille puhuit. Kiitos, että Pyhä Henki tekee työtänsä, Herra. Siunaa tämä loppuhetki Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Olkaa hyvä ja istukaa. Ja en tiedä käytäntöä täällä, miten te toimitte. Veljeni voi täällä tulla neuvomaan ja en tiedä, miten skriimaukset menee, mutta toivoisin, että skriimaukset loppuisi tähän ja saadaan keskittyä tähän loppuhetkeen.
Jeesuksen nimessä.